luottamus, välittäminen, työhyvinvointi. 4 rohkeaa opettajakaksikkoa ovat tulleet testaamaan, ovatko he luotuja toisilleen. Kestääkö työsuhde läpi lukuvuoden? Ovatko toisessa taukohuoneessa paremmat kahvipullat? Houkutteleeko uudet suosiikkikollega? Minä olen Mika Strömberg ja tämä on Education Island of Lumit. Minä olen Sanna-Maria. Olen Laali. Me ollaan nyt oltu se pari vuotta tosiaan työkavereita. Elämä on ollut yhtä pilvillä kävelemistä. Olavi on ihana työkaveri. Hän on hyvin herkkä kuuntelija, mutta myös hyvin ymmärtäväinen. Olavi on joutunut välillä katsomaan minun letkautuksiani, mutta en koe sen olevan minkäänlainen ongelma. Koen olevani itse hyvin rauhallinen ja hiljainen ja välillä saatan tosin sanoa vähän ärräpäitä. Jätelkää Parkkonen tykkää tästä. Voin tosin myöntää, että välillä saatan puhua hiukan epäselkeästi. Olavi on ihan paras. Viettele se yleisö. Olavi, niinku... Tajuuksä, sunkin pitää osallistua tähän. Et me voitetaan tää. Me tapasimme ensimmäisen kerran opettajien huoneessa. Astuin ovesta sisään ja Erika hieman ärähti minulle. Itse asiassa sehän meni niin, että sinä astuit sinne huoneeseen sisään, niin minä tiedän nämä säännöt, että opiskelijat eivät saa tulla tuonne opettajahuoneeseen. Niistähän minä sanoin siitä, mutta sittenhän minä ymmärsin, että Antti on meidän uusi opettajamme. Käytit kyllä koveampaa volyymia. Ja sitähän ei sitten tiedä, että miten sitä ollaan päädytty yhteen, että kun Antti on tämmönen pikkuponi, mutta minä tykkään yleensä vähän isommista oreista. Mutta että voitais enemmän olla yhdessä, mutta sitten kun aika paljon sulla on niitä hajusteita kuule, ja minä en sitä, minun pääni ei sitä siedä. Niin että on tuo Antti kyllä ihan hyvä opettaja silti. Minä olen mainio opettaja. Minä olen siis Sari. Minä olen Heikki. Joo, ja me ollaan Heikin kanssa liikuntamaikkoja ja me ollaan kohta meidän tehtäväksemme täällä Lumitissa edistää liikkuvuutta ja me ollaan ihan hyvin siinä onnistuttu. Joo, me Sarin kanssa tavattiin tuossa puistokoulun pihassa vuonna 1945 ja oi ne kukat kukki kauniisti ja Sari hymyili iloisesti. Joo, ja kun aina sanotaan, että vaikeudet yhdistää, niin meillä on nyt ollut tämmönen ehkä isoin vaikeus se, että täällä Lumitissa on sellaisia, no miten sanotaan nyt nätisti, niin helvetillisiä laiskamatoja ja vätyksiä, niin on käytetty hissiäkin aika paljon ja sitten ihan siis niin kuin päihteitä ihan helvetisti on käytetty ja sitten ihan silleen yleisesti ei tule yllätyksenä, jos se Lyseon ja Lumitin välinen mäki tuntuu niin helvetin raskaalta sitten, jos ei jaksa edes portaita mennä. Niin annatko vähän nyt sitten? No niin, eiköhän tämän riitä nyt. Poistukaa. Vittu. Siihen pyöräksä vielä. Siihen lähemmäs. Opettaa ajattelemaan sitä koulusta vihreää nurmea. Sitä raikasta ilmaa. Autotkin oli niin söpöjä pieniä pehkuputkeja. Vartija, vie nämä vanhukset nyt tästä! Moi! Minä olen Inka ja hän on Jaakko. No, olisin kyllä voinut itsekin itseni esitellä. Seuraavalla kerralla sitä.
yhteistä työkokemusta meillä on jo ihan hetken aikaa tullut. Ja ainakin itse minä nautin siitä tosi paljon. Kyllä se on kivaa, kun saa läheisen ihmisen kanssa samassa talossa työskennellä. Niin. On meillä välillä tietenkin semmosia omanlaisia otteita tiettyihin asioihin. Niin, minä olen se rauhallisempi osapuoli, kun tämä Inka tässä on taas vähän menevämpi ihminen. Ja no, tämä näkyy vielä aika selkeästi, kun viesteihin vastataan aika heikosti. Ei se minun vika ole, että Vilma kaatuilee monta kertaa päivässä. Ja sitä paitsi mä olen todella kiireinen nainen. Tuleeko sitä? Joo. Tuleeko sinne? On hieno. On. Onko se vähän niinku ylivaikea melkein, että sitten kun sitten jos katsoo noita niinku Pythagoras-lausalla. On kyllä aika hirveän näköinen, mutta kyllä täällä nyt ehkä sen pari päivää ehkä viittiin olla. Joo. Haisee kyllä, että tästä aikamoinen pääsärky tulee, mutta joo, tosiaan Eerika ja Sanna-Maria. Joo, Eerika. Vau, eikä näe yhtäkään energiajuomaa. No täällähän mahtuu vaikka liikkua. Hei, pitäisikö meidän tehdä X-hyppyä? Sinä se sanoit. Hei. No moikka. Sanna. Sape. Hei. Sape. Sari Pennanen siis. Onpa kyllä idyllinen. Täällähän viimeistään biologiset vietit elävät jatkoa. Terve. Inka. Hei. Hei, Inka. Mä oon Hortta Pasi, ja että oisit koko nainen, vielä tarvitsisin sen naisen. Moi, mä oon Touko ja mä oon musiikinopettaja. Mä voisin soittaa sun hanuriisi. Moi, mä oon Ville Heikkinen ja mun Mä oon Loposin Niko, mä oon täällä Lumitilla filosofian opettaja ja mä haluaisin puhua teille nyt hummuksesta. Hummus on nimittäin lebanonilaisessa kulttuurissa hyvin tärkeä ja keskeinen elementti. Lähdetään tänne. Tästä voimme vetää sen deduktiivisen päätelmän, että äänestän vasemmistoliittoa. I'm Matti, as known as Silver Fox, and as I'm retiring soon, I need someone to spend my retirement year with. Moi, mä oon Timo Matilainen ja sinä, minä ollaan yhtä kuin Kemia, Kitka ja Kipinä. Women, come to daddies. Moikka! Mä oon Kaisa Björkpakka
ja mä voisin olla sun tuleva akka. Moi, mä oon Emmi, ammatiltani opoja. Mä voisin tehdä sunkin kalenteriin vähän tilaa meille. Moikka, mä oon Mirja ja mä voisin vilkaista sun läppäriä. Moikka, mä olen Väätäisen Tiina. Ootteko pojat valmiina avaamaan vähän ääntää? Moi, mä oon Heli, psykologian opettaja. Ja mä en oo niinku muut sinkut. Mä mietin, millaisia muut sinkut ovat. Moi, mä oon Reetta Varis ja mun kanssa sun huolet karis. No, kieliopillisesti se on kyllä kariisi. Moikka, mä oon Helja ja mä lupaan olla sulle hyvin hellä. Moikka, mä oon Riitta, opetan hissaa ja sä voisit silittää mun kissaa. Hei San, ja heettärä sessu ja meistä vois tulla jotain spessua. Tänään treffeille lähtee ainoastaan yksi, ja se on Eerika. Yes! Eerika, mitkä olisi sun unelmatreffit? No tietysti saunaa, seksiä ja champagnea. Mä en tiedä, onko tää nyt ihan tommonen vastaus ihan niin kuin työetiikan mukaista, mutta tollasta ei ole kyllä tänään luvassa. Ei! Eerika, kenet otat mukaan? Vittu kun on vaikea valita. Hei, hiljaa nyt siellä. No niin, minä mietin. Ehkä minä otan tuon... Heikkisen pojan. Joo, Heikkinen. No Ville, miltä tuntuu olla valittu nyt? No melko hyvältä tuo Häkkisen kanssa treffeille meneminen tuntuu, että menee. Teillä kahdella on tänään luvassa rankkaa puuhaa, nimittäin kuntotesti. Ei saatana! En juokse enää. Nouse ylös. Onhan mulla tukka. Nouse ylös. Nouse. No en nouse, mutta sinä juokset tosi hyvin. Ei sitä noin taputeta vaan. Jaakko, tänään et saa valita treffeille paria, vaan sinua odottaa siellä yllätys. Moi! Mä oon Asta Turunen ja mä voisin olla sun murunen. Sisään ja ulos. Pää olkoon kuin lipputangon nyppy. Ja tanssijan silmä. Olkaa hyvät. On minullakin rajat. Pitäisit nytkö se kunstaa? Va helvetten! Pistää kyllä miettiä, että millaisia kiintymyssuhteita täällä olevilta löytyy. Turvattomia varmaankin. Ruotsin opiskelijoilta ei oikein sujunut noita opiskelijoilta, että päätin sitten vaihtaa tuohon englannin opettamiseen, mutta onneksi noppapelit onnistuu myöskin tuossa Englannissa. Että. Mitäs mieltä te olette noista miehistä täällä näin? No, ei niistä ole kyllä mihinkään. Onhan sillä Heikillä ihan hyvät perävalot. Minä tykkään tästä Olavin matiikkapäästä. Mä en vielä oikein lämpene kellekään, että kyllä mulla tulee ikävä mun
mun musan kollegoita Ville ja Toukoa. Jospa he ois täällä. Eikä tuoda sitä, mitä minä luulen sen olevan. Kyllä, se on kauraa. Minä jo luulin, että se on pilveä, chatsaa, rauhanpiippua, mitä näitä nimiä nyt onkaan. Tiesitkö, että sillä voi olla hyviä vaikutuksia sairauksien estoon? Minä en usko tuolla olevan mitään merkitystä. Minä olen kuin kaura ja kaura on kuin minä. Meillä on kiintymyssuhde. Tulkaa nyt juhlimaan sieltä, älkääkä mansikkaa kasvatelko täällä. Se on kauraa! Ei täällä olla ekaa kerrota. Kyllähän tuo Inka, kuka tuossa polvellakin istui, niin on hän suuremman auktoriteetin nainen, mutta kyllä tuolla Sapeella on kunto kohdillaan ja Sanna Marialla tuo lantio liikkuu siihen malliin, että... Yeah, that's Sanna Maria. Sanna Maria. You have to practice this. Come to daddy. Come to daddy. Come to daddy. Come to daddy. Yeah, say that. Aika mahtavasti sä sitä hanuria soittelit. No soittelen sitä sulle ihan koska vaan. Come on, Marcus. Don't be a pussy. En mä tiedä mitä mä teen täällä. Mulla on vaimo ja 2 lasta. Ja oikeesti miksi mä tulin? Mä haluun takas kotiin. Mä haluun ainoa rakkaan mun vaimo ja Paavin luo. Mä en pärjää täällä. Byö! Tervetuloa naiset ensimmäiselle iltanuotiolle. Sape, sun video me katsotaan ekana. Ei saakeli, mä arvasin tän. Hyvä! Alkoholin käyttäminen aiheuttaa monia haittavaikutuksia. Siitä tulee muun muassa tämmöisiä ongelmia ihan tänne, siis mitä nyt niitä on kaikkia. Vaikeuttaa psykologista käyttäytymistä ja sitten se tulee helposti voi syntyä riippuvuus ja varsinkin jos missä iässä auttaa, niin se voi vaikuttaa siihen ja kaikkea. Että alkoholi on niin pahasta. Onko hän aina ollut tällainen? No, ei hän aina ole tällainen, että Heikkihän osaa olla todella huomaavainen ja sydämellinen. Mutta nyt ainoa, mitä hän miettii, on se kusinen tanssi. Hän ei ole päässyt siitä vieläkään yli viime vanhojen jälkeen. Kiitos vastauksesta. Eerika, sä oot siinä Sarin vieressä. Minkälainen olo on nyt? No sitä vähän stressaantunut fiilis, että kun ei enää mikään nuori ole, niin alkaa vähän nämä kädetkin tärisemään, mutta että olen kyllä edelleen olevani siis ihan huippumalli. Että... Hyvä, että on itsevarmuutta. No, katsotaanpa mitä se Antti on siellä keksinyt. No katsotaan, jos sinä vaan annat sen tabletin minulle, niin. On tuo Antti kyllä aika tommonen lapanen vähän, siltä tuntuu kyllä, että on tämä opetus jotenkin mennyt semmoiseksi hirmu neutraalia settiä tulee koko ajan tuolta ulos. Että... No en ole kyllä kauheasti yllättynyt, tai no en ollenkaan, että en nyt odottanut, että mitään vakavaa tulisi tapahtumaan, mutta että kyllä vähän olisin toivonut, että hänellä olisi vähän siellä ollut mukavampaa, että olisi ottanut rennosti ja nauttinut lomasta ja näin. Okei, tämä selvä. Onko ajatuksia, että mitä sinun toiminnastasi Antti ajattelisi? No ei oikeastaan. Inka, sun video me katsotaan seuraavana. No, kai sitä voisi vähän sen vilkaista. Siellä on ihana Jaakko. Kyllä minä huomaan, että hän haluaisi räväytellä ihan kunnolla, mutta jokin häntä selvästi vähän hillitsee.
Onko se Inka mitenkään mahdollista, että Jaakko revittelisi niin pahasti, että rikottaisi ihan työrajoja? Kyllä Jaakko on fiksu mies. Kunhan hänellä on hänen lasertikkunsa, niin ei meillä pitäisi olla mitään hätää. Eli tikun varassa ollaan. Niin kait. Sanna-Maria. No hei Mika. Sinulla näyttää olevan selkeästi siellä villalla tosi kivaa. Joo, että olen iloinen siitä, miten ihmiset ovat suhtautuneet minuun ja minun olemukseeni. Turha minun on sinulta mitään kysellä, kun kyllähän me kohta molemmat nähdään, mitä se Olavi on siellä oikein touhuillut. Ja Olavi, eikö sun pitänyt olla tarkistamassa Apien prelejä? Täällä sä oot vaan tekemässä telkkaa. Niin. Olipa rauhallinen video. Jotenkin tyhjentävä, mutta samalla niin täyttävä. Osaatko vielä vähäsen tarkentaa? Kyllä sen huomasi, että meidän Olavia vähän jänskätti, mutta hän lämpenee vähän hitaammin asioille kuin minä, että... Kiitos naiset. Tämä voi olla joillekin teistä uuden alku tai sitten vanhan loppu. Hyvää yötä. On sulla Heikki kyllä biologisesti täydelliset pohkeet. Heikki, mitäs mieltä sä oot tästä? Joo. Niin. Millaisia ajatuksia tämä sinussa oikein herättää? Joo. No. Ei kai siinä. Selvä. Mennään sitten seuraavaan videoon. Antti, onkos minkälaisia odotuksia? Ei ole minkäänlaisia. No, katsotaan miten Eerikalla on mennyt. Tuostahan mulla nyrjähti tuo kyynärpää, niin nyt se venytellä sen jälkeen? Kyllä sinä Heikkinen tiedät, kyllä tämä hevosurheilu jo. Antti, onko hyvä fiilis? Mikä fiilis on nyt? Onko hyvä fiilis? En minä pitänyt tuosta. Olen sanonut Eerikalle, että en tykkää energiajuomista. He juovat alkoholia. Tekin olette juoneet alkoholia. No, en pidä siitäkään. Jaakko. Oletko valmis katsomaan, mitä Inka on tehnyt toisella villalla? Ei taida olla eka kertaa. Mitäs se Jaakko-poika tuumaa? No, täytyy myöntää, että en minähän yllättynyt tästä ole, kun ei ole Inkan ensimmäinen kerta tuossa Villen polvella. Näyttäisi olevan kuitenkin Inkalle ihan tuttua puuhaa. Olavi, jätkä. Mites sulla on mennyt? Come to daddy! Kumma! Onks tää nyt ylivaikeet? Onks tää nyt liian vaikeet? Menisikö tää nyt siinä kokeesta? Onks tää nyt ylivaikeet? Olavi! Se on niinku ylivaikeet. Onks se ylivaikea vai eikö se ole nyt ylivaikeet? Kiitoksia miehet. Minulla on teille vielä yksi kysymys. Uskotteko te lähtevänne täältä hyvinä työkollegoina vai sitten erillään? Hyvää yötä. Elmo, tuli sinne kertomaan, että lopettakaa tämä välittömästi. Valtaosa siellä on vain vanhoja käppänöitä, jotka jäävät sinne viettämään eläkevuodetkin. Olisipa se aikakone, niin pääsisin keskeyttämään kaikkien näiden opettajien syntymisen. On se niin mukava nähdä vanhoja kollegoja, mutta ei kellään ole kyllä yhtä mintiskleda kuin mulla. Kiitos raalle, lihalle ja munatietille. Tämä oli taas tunteiden täyteinen kausi. Mitähän on seuraavaksi luvassa? Tämä oli Education Island of Lumit. Minä olen Mika Strömberg ja minä lähden nyt tekemään listaa opettajista, ketkä aion erottaa tämän sekoilun myötä.
Vittu, täällä on kylmä.